suorituksia tietysti on mielenkiintoista seurata, koska tämä kausi hän on niitä kuljettajia kuitenkin, jotka ajaa täyden kauden, ja Elfyn Evans eilen ei niitä pisteitä onnistunut metsästämään, ja Thierry Neuville, vaikka ehkä on semmoisen pettyneen oloinen ollut, niin silti hän on aika hyvissä pisteissä kiinni jo lauantailta. Täten en jotenkin ihmettele yhtään, etteikö yritettäisi vielä sunnuntailta jotenkin korjata tätä. Tässä on mielenkiintoisia juttuja sillä tavalla, että tietysti toivomme Kalle Romanperälle kokonaiskilpailussa voittoa, mutta sitten tässä muut kuljettajat ajaa vähän muistakin asioista, eli puhtaasti tästä sunnuntain pistemäärästä. Mutta sekin täytyy muistaa, että jos lauantaina niitä pisteitä on kerännyt, niin ne on ehdollisia pisteitä. Tänään pitää tulla maaliin, että ne pisteet tulee plakkariin siltä lauantaiselta tai lauantain päätteeksi ansaituilta osilta. Ja tasan sama aika Elfyn Evansin kanssa väliaikaan Thierry Neuvilleltä, ja tuolta kuvista kun näkee, niin kyllä se tosiaan kohtuullisen leveäksi meni. Sen verran kuitenkin tuommoista vastapenkkaa siinä oli, että ei tuon pahemmin leveäksi Thierry Neuville mennyt. Aletaan olla aivan niissä hetkissä kiinni, että Thierry Neuville saapuu maaliin. Hyundaillaan ja Sébastien Ogier lähtee omaa suoritustaan tekemään. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja Sébastien Ogier painaa kaasua. Se oli kyllä puhdasta suorittamista, mutta ehkä hän syystä on maailmanmestari. Se alkaa tuntua, alan hyväksyä sen käsityksen siitä, että hän on